Marja kuin aina ennenkin. Kirjasta löytyy muuten uskomattomia juttuja tietysti koko matkalta, mutta sitä alkuvaiheesta ja niitä purkauksia, kun vihdoinkin sai julkistaa sitä, että kun kukaan ei tajunnut yhtään mitään. Mä en yleensä lue kirjoja kauheasti, mutta tämän kirjan mä luin silloin alkuvaiheessa jo heti saman tien 2 kertaa. No, tämä oli tämmöinen sivu. Tällä nykytieteen mahdollistamalla tietotekniikalla siis, eli otsahiirellä. Näin. Iida kiinnittää siis tämän Marian otsaan. Tällainen pieni heijastin. Ihan tällainen pieni heijastintäplä. Noin se vaan sanoisin, noin arviolta 9,5 millimetriä alkaisena. Niin, siis tämän otsahiiren avulla Maria on kirjoittanut miljoonia pieniä pääliikkeitä vaatineen kirjansa, joka ehkä meidän kaikkien pitäisi lukea. Ei mitään ehkä, vaan pitäisi. Ehdottomasti. Äkkiä ajatellen tämä kirja on kirjoitettu kaikille meille, niin yksittäisille ihmisille kuin hoitohenkilökunnallekin. Tuleeko Maria itsellesi mieleen, kenelle tai keille tämä kirja parhaiten sopisi? Toivon, että kirjani tavoittaa tosi monenlaisia lukijoita. Sillä kenenkään elämä ei ole itsestäänselvyys. Ja toivon, että kirjani voi tuoda uskoa niille, jotka ovat kokeneet jotain vastaavia koettelemuksia elämässään. Ja tietysti toivon, että kirjani saa aikaan paljon keskustelua. Esimerkiksi terveydenhuollon ammattilaisten keskuudessa.